sitä, sitten sitä yhdessä oloa. Niin, yhdessä oloa ja sai kerran kella kavereiden kanssa näin kauemminkin yhdessä niin, ja sai uusia kavereita sitten. Hieman haikea fiilis kyllä lähtee. Valtainen, joka saa liekkimme lepattamaan, suottapa aikamme tapattamaan. Ja voisinkin sanoa varmaksi, aikana murheet ja huoleesi, ne katoaa tuhkana tuuleen, kun sydämeesi rakenna valolle huoneen. Maailma huutaa huoliaan, kaikki muuttaa muotoaan, kun tänään puhdaan. Täällä on hyvää ruokaa, täällä on tutustu uusia ihmisiä. Ja... niinpä. Niin siis, vaikka sä olisit epäsosiaalinen, niin sitten on pakko sosiaalistua. Niin. No. Pakotetaan yhteisiin leikkeihin no, ei mukaan ja ei, pakotetaan. Ei, ne no. Tulee ja kiskos tulos sängystä. Niin. Oli se kävely, että käveltiin tuolla metässä ja tällään näin, niin sekin oli tosi mukava kokemus, että pääsi olemaan pelkästään itsensä kanssa hetken. Justiin uinti ja saunassa käynti, niin se on kyllä siisti, nätti. Se niin rauhoittaa, kun tästä tulee pihalle syömään aamulla ja saa katella tuonne metiikköön, että onpa hieno. Ja saunassa saa käydä ja uimassa saa käydä rauhassa, eikä täällä hirveästi ihmisiä ole. Se rauhoittaa ja se oikeasti niin kuin edistää minun mielestä. Tämä rippikoulu ilmapiiri ja täällä oloa, että kuinka mukavaa se on. Hyvää ruokaa ollut ja tosiaan tullut paljon avoimempia oloja, sosiaalisempia.